Rekordi on päällä. Kyllä. Onko se kohta aloittanut sen? Mä aloitin sen jo. Mitäs tekis? Mun loppuu Mun ihan... taas tehdään oikeesti joku... Mut loppuu... Se tossa ihan hullu. Mut loppuu ihan kohta akku. Tuolla sulla tuuri sitten. Mä voisin... Kaikki... Et mun taas tehdään hyvää video vai tommosta? No pelataan vaikka pelipaita. No en mä sano, että tää on hyvä video, mut... Ei ne aloittelijan videot oo. Mikä sovellus on? Airshow. Mut tää ei oo... Tää on Airshow, tää ei oo se virallinen Airshow, tää on Airshow, se screeni. Tää rekordaa screeniä, täällä pystyy laittaa facecamia. Tää ei jää niin tää rankin. Joo, sori, että toi tyyppi puhuu tossa taustalla. Jee! Pantas. Meikä 5. Nyt tässä on mun 30 sekunnin päästä. Nopeasti. Noin. Entä mitä mä teen? Noin tosta. Hei! Joo, ja jos pelaatte Pokemon Gota, niin kannattaa sitten aina. Jos te pelaatte Pokemon Gota, niin kannattaa joskus edes mennä tonne... Moi vaan kaikki, että tässä on tyhmä koosta. Kattokaa deski. Mikä deski? Videossa on deski. Sä et tiedä mitään tubettamisesta. Sitten et yhtään. Kattokaa se deski, niin siellä lukee vähän jotain tosta liittyen. Jee. Mä oon tosi kiinnostunut. Mä en oikein jaksa tehdä mitään muuta. Toi kattoo vaan video, kun se pääsee tubeen mennessä, niin saat se näkyy tubessa. Mun 1 000 000 tilaajalle. Mun videoita ei varmaan niinku kukaan tilaa. Kyllä tilaa. Mulla on jo 10 000 tilaajaa. Ai tuossa pelissä siis. Ei kun. Tässä mulla on kohta 70 000. Ai hän oikeesti YouTubessa. Ei kun mulla on oikeesti YouTubessa 10 000. Aivan hyvä. Mä saan siitä jo rahaa. Euro per 1000 tilaajaa. Raidon tuli. Jokulla olisi 1100. Mun kaverilla olisi 1100. Tää on niin heikkoa. Tää yli ei saa mitään leveliä. Joo. Se kehittelyiden Pokédex. Katsotaan, mikä mulla on. Pimeys! Is hard to get
together, heart is together. Mistä täällä olla jotain kalliimpaa? Mä haluan löytää jonkun 60 miljonin. Ei tästä yli saa mitään. Tää rumpusetti. Mä haluun tän. Maksaisiko tää paljon? Huono peli. Miksi tässä pelissä ei voi ostaa? Näettekö se? Niin on. Mikä mulla on tässä? Se on vaan siinä. En mä tiedä miksei tää. Yeah. En mä tiedä. Mä sanoisin, että se olisi